No niin, iltaa vaan. Iltaa vain, eli joo. Miten mä nyt aloittaisin? Mä aloitan sillä, että eilinen se torstai meni nyt sillain, että mä aloin 9 aikaan illalla kattoon tämmöstä sketsisarjaa, Neurohemppä sketsisarjaa tuossa jonkun aikaa, ja yritin ottaa sinä olutta, mutta kun ei jaksanut, kun rupes pilkkiin niin perkeleesti, rupes väsyttää, sitten mä menin 12:30 aikaan nukkuun. Sitten mä heräsin, mulla oli kello herättämässä 10:00, mutta sitten tuli niin huono olo aamusta, että mä jaksoin menin vielä takaisin vessan kautta nukkumaan, ja sitten joskus 12 jälkeen lähdettiin käymään kaupoissa, mun oli vieläkin hirveä olo. Tuntuu, että oksettaa, ei jaksa, pitää saada jotain limua ja tommosta, ja ottakaa se hetki. Ja vieläkin on semmonen, mun on tämmönen, jos ette ole huomannut, niin Dierora on se tämmönen asu. Sortsit ja kaikki ostanut joskus kauan aikaa sitten, ja äiti on tehnyt näihin taskut, kun näissä mitään taskuja ollut. Joo, eli niin, sitä mun piti sanoa sitä, että mulla oli niin hirveä olo, että ei voinut mitään tehdä, kun ei jaksa, päätä särkee, ja on sen ollut, että mä en tiedä, johtuuko se, että mä en ole kahvia juonut vai mistä se johtuu, ja sitten ennen kuin mä otin olutta tai mitään, niin mä söin ison lautallisen vielä puuroa, mitä mä eilen illalla väsäsin vielä, mutta siitä mä en tehnyt videoa, että joo, kyllä se tästä mä oon yrittänyt nukkua tossa, kun me tultiin 2 jälkeen, yrittänyt nukkua 2 tuntia ja tollasta, ja hetki sitten kävin suihkussa jossakin jeesaa ja tällaista, ja sitten mikä sulosointu, mutta se ei ollut oluen ääni, se oli vain Lidlin tämmönen Freeway originen limu, että jos tää nytkin olisi oikein hyvä, kun on niin semmonen heikko olo, että ei yhtään ollut maistu. Ai, tää on hyvä. Ja sitten vielä kyytipojaksi mulla on näitä Lidlin näitä croissantteja, vai mitä oli näitä, missä on sitä juustoa ja niin sanottua juustoa ja kinkkua tuolla välissä. Otin niitä, kun ne on halpaa. Ne on 79 senttiä kappale. Sitten mä ostin noita jogurttiakin. Se oli 39 senttiä kappale. Niitä tuli ostettua ja tällaista. Ja sitten mä etsin tossa, että mitä mä kattelisin tossa hetken päästä. Voisin katsella jotain ohjelmaa. Mä ajattelin, että mä katon, jos joku tietää tän. Tääkin on loistava sarja. Kattos tätä. Tää on, kesto on 580 minuuttia, eli 2 DVD:tä tässä, ja tää olisi semmonen sarja. 2000-luvun draamasarja. Eli 7. Kertoo sellaisesta niin kuin rivitaloporukasta. Siinä on sellainen rivitaloalue ja siinä on sellainen rivitaloporukka, kun ne asuu. Siinä on ne rivitalo, missä on sellainen rivitaloalue. Joo. Ja ne lottoilee. Se rivitaloporukka lottoilee. Ja sitten niille sitten vähän ajan päästä ne saa sen lottopotin. Ne saa sen täyden potin sitten. Ja siitä se riemu vasta syntyy, kun ne saa sen lottopotin. Niin sitten se alkaa se kauhea kommellus sen jälkeen. Toisena vaihtoehtona mulla on vuoden hauskin ohjelma Venla yleisöäänestys 1988-1989, eli mummo, pitkästä aikaa mummo. Tää on siitä hyvä, kun mun mielestä, onks tää Tampereelta, mä en oo varma, onks tää Tampereelta kuvattu. Mutta ei, kun tää taitaa olla Tampereelta kuvattu tää mummokin. Tää on siitä hyvä, kun jotain tehdään Tampereella, ettei kaikki tehdä sieltä Helsingistä. Joo, tämmöstä tässä, ja vedän noin croissantiinit, ja sitten mulla olisi tossa, mennätkää, olisi nukettia tossa vielä ruuaksi ja tollasta. Ja sitten samalla kun mä kävin kaupassa, niin tarttu matkaan en ole pitkään aikaa, mä laskin, että onks mä 2 vuotta sitten mitään ostanut, eli mitään peliä ostanut, niin nyt löytyi peli. Wiille peli löytyi. Mikähän se on? Tintti! Tää on Tintti. Tää on erittäin varmaan loistava tinttipeli.
Wii-konsoliversioina voi olla aivan helmi. Voidaan otettu, että Wii-konsolista otettu. Ja suomeksi täällä on vielä... tässä on suomeksi tekstit, että tule Tintin ja hänen ystävänsä mukaan heidän ja kaikkien muiden. Tule Tintin matkaan. Arvaas mitä makso. Siinä on hinta. 39 euroa. Ei paha. Yleensä nämä tällaiset uutuuspelit, mitä kaupasta ja muista ostaa, niin 6,70. Tää oli vielä niinku koht suolaisessa, ei oo ihan suolainen hinta, tää oli ihan kohtuullinen hinta tämä ja en mä näitä pelejä tuu ostettu, että onks mä nyt 2 vuotta sitten ostanut viimeksi pelin, että aika tullut sillä hirveesti näitä osteltuun noita pelejä. Joo, ja sitten otetaan sörppy tosta ja että jaksaa ja tosta haukku taas. Kyllä toi nyt menettelee. Ei oo mitään kovin hyvää kuin makua kuin juusto ja kinkku. Ja sitten toi pulla, niin ei. Ostin nyt jotain nopeeta safkaa, kun ei vitti jaksa laittaa mitään, kun on hirveä olo, niin ei mitään muuta kuin nukkuu ja väsyttää. Ja on niin hirveä olo, että hyvä, että tuolla joutuu istuun tuolla pöntöllä, kun molemmat päät laulaa hoosiannaa, niin ei siinä ole mitään järkeä syödä mitään hirveitä safkaa sitten. Joo, sitten tähän systeemiin systeemiin vielä yksi juttu tähän, mulla on tämmönen paketti tässä, tehdään tästä unboxaus-video samalla. Tää olis tämmönen, oottakaas nyt kun tätä avataan. Nyt mullakin sitten on virallisesti. Tuuletin. Mullakin on sitten mini-tuuletin. Siinä on. Merox tuuletin. Pöytätuuletin. Siinä on vähän tietoja tuulettimestä, eli tämmönen pöytätuuletin. Joo, tehdään unboxaus. Tässä samalla. Kyllä tästä menee tää ilta, että sen takia ei oo tullut mitään videoa, kun ei nyt krapulaisena pysty mitään kuvaamaan, jos ei kukaan halua nähdä, että yrittää kuvata, kun istuu pöntöllä, kun molemmat päät laulaa siihen malliin hoosiannaa, niin ei oo mitään rajaa siinä sitten. Ei se oo mitään järkeä kuvata video, jos istuu vaan paskalla ja on semmonen olo, ettei mitään rajaa. Noin. Näin. Nyt mulla on sitten tuuletin. Jees, tuuletin. Ja nyt te mietitte, mitähän se makso. 10. Ajattele. 10 tämmönen pikku tuuletin. Jos sen laittais kato tän tuulettimen tänne pöhiseen, niin olisiko se tosta paha? Kattokaas nyt josta. Mä en tiedä, näettekö te, mutta... noin, tuohon täytyy joku juttu tuohon vielä keksiä, jos se tosta laittaisi pöhiseen tosta tuolta taustalle. No. Jos sen tonne taustalle pistäisi pöhiseen. Niin. Eli jos sen tonne laittaisi... tohon laittaisi pöhiseen nyt, että on tuulettimen, niin varmasti toimii. Nyt mä rupeen sitä testailemaan, mutta testataan sitä jossain vaiheessa. Ja... sitten mä ostin tällaisia herkkuja. Ai, erittäin loistavia. Karkkitivoli. Nää on erittäin loistavia nämäkin. Ai. Maistus varmaan teillekin. Joo, mä jatkan tästä leffan katselemista ja pelaan ehkä tossa jossain vaiheessa tai huomenna viimeistään. Ja näin tää perjantai menee tällä vähän tämmöisessä krapulaisissa tunnelmissa ja herkkujen, ei nyt herkkujen syönnissä, mutta tällaisessa. Näin ja... mieluummin mä leffaan tuossa katon, ehkä pelaan sitten jossain vaiheessa, mutta... joo. Tällään se menee tää... perjantai-ilta tähän. Tällään, että vähän... haikeissa tunnelmissa, kun tuli tommonen...
krapula, enkä mä edes juonut olutta kuin ton. Tän. Ja yhden karhuoluen. Plus sitten mä juonut kaksi, eli ton isomman, ja sitten sen yhden pienen karhuoluen. Sitten mä yritin juoda kaksi lisää, mutta ei tullut mitään kuin pilkin ja oli niin väsy, ettei jaksanut juoda, ei maistunut yhtään. Sitten mä aamulla kaudoin ne loput yli puolet siitä, mitä niissä oluissa, niin heitin mäkeen, kun ei pystynyt, ei vaan maistunut illalla, kun... Sitten yhtäkkiä siinä aamu kymmenen aikaan tuli se hirveä krapula, että mitään rajaa. Joo, ja kauppareissukin meni nyt miten meni, että kyllä tuntuu koko ajan, että oksettaa ja täytyy juosta vessaan siihen malleen, ettei mitään rajaa. Mutta kyllä se onneksi meni se, että kun kotiin pääsi, niin sitten pääsi kyllä juokseen vessaan, että sellaista. Joo, mä jatkan tästä leffan parissa ja syöntiä ja tällaista, niin näihin. Limuisiin tunnelmiin täältä tähän.